Shortly, I want to mention about Easter. Ecco Jeesus, kuva. When our Lord Jesus Christ died. Hän meni oman veressä kautta kaikkeen pyhimpään. And he went through the blood to the Holy of Holies. Silloin kello 3 aikaa. At 3 o'clock, sixth hour. Se oli 9 lähellä. Ninth hour. Mut se onkin kello 3. It's at 3 o'clock on our afternoon. Ja sitten sanotaan näin, että hän meni myös alas tuonelaan. And he also went down to take the keys of hell to Hades. Ja siellä hän saarnasi. And there he proclaimed and preached. Siis Jeesus meni saarnaamaan tuonelaan. So Jesus went and proclaimed in Hades. Niille vankeudessa oleville hengille, jotka ei ollut silloin kuuliaisia Jumalalle, kun Jumalan pitkämielisyys odotti Noaan päivänä. And Jesus preached the word of God to those proclaimed to those spirits who were rebellion on the days of Noah. Ja niin kuin siellä sanotaan Efesolaiskirjassa, että hän meni alas maan alempiin paikkoihin. And he went up, down to the deepest depth of the earth. Ja hän otti vankeja saaliikseen. And he took the captives. Mutta sitten Jeesus meni paratiisiin jo ennen kello 6. But before 6 o'clock, our Lord Jesus Christ ascended to paradise. Koska ikuisuudessa ei ole aikaa. Because on of course, because in eternity there is this kind of time. Eikä välimatkoja. And there is no distance in the spirit. Sä voit olla sekunnissa. You can be in 1 second in other side of the world. Koska Jeesus sanoi ryövärille näin. And Jesus said to the robber. Tänä päivänä. This day. Sinä olet minun kanssani paradise. You will be with me in paradise. Joka on kolmannessa taivaassa. Which is in third heaven. Ja sinne Jeesus meni. And there Jesus went. Ja ryöväri tuli sinne ensimmäisenä pelastettuna. Yeah, and this man, robber, murderous man who was on the side of Jesus, he also went to the paradise. Jeesuksen ruumis oli haudassa. But the body of our Lord Jesus Christ was on the grave. Jeesus meni hengessä tuonelaan ja hengessä taivaaseen. But he went through his spirit, he went to Hades, and through his spirit he ascended to heaven, heavenlies. Niin kuin meilläkin. Monet rakkaat, jotka on kuollut. Our beloved who have already left this earth. On siellä paratiisissa. They are in paradise. Mutta vasta ylös nousemuksessa he saa sen ruumiin. But I want to emphasize, Keo said that through the power of resurrection, when there is a resurrection of the dead, then they receive this body, glorified body. Jeesus oli siellä paratiisissa jo tällä hetkellä. So Jesus was in the spirit in the paradise, but he went to the paradise. Sitten hän tuli alas sieltä. But then he descended omaan ruumiiseensa. To his own body. Ja nousi ensimmäisenä ylös. And rose as the firstborn of the resurrection. Ja ennen kuin hän nousi, niin Maria tuli ja Jeesus sanoi, älä koske minua. And before he ascended to heavens with his resurrected body, Mary came, but Jesus said, do not touch me now. Koska minä en ole vielä mennyt isäni tykö. Because I have not yet ascended to my Father in heaven. Hän ei ollut tässä ruumiissa mennyt isäni tykö. So he did not ascend on his resurrection body yet to heaven. Siinähän sitten Herra nousi, kävi ja tuli taas tänne ja neljän hetkinen ilmestyi. 500 ihmiselle 40 päivän aikana. Yeah, and during these 40 days, Jesus revealed himself more than 400 people on during these 40 days on here on earth. Tämä oli hyvin tällainen pienen pakettiin laitettu katsaus tästä pääsiäisestä. Yeah, this is very shortcut of this meaning of this resurrection. Kun mä itse mietin sitä ja ajattelin näin, koska Marialle Jeesus sanoi, minä en ole vielä mennyt isäni tykö. I have pondered about these words when Jesus said that to Mary, that do not touch me, I have not yet ascended to heavens, to my Father. Mä mietin, että miten näin on, että Jeesus hän kuoli ristillä ja sitten hän meni paratiisiin, eikö isä ollutkaan siellä? So I really wondered that when Jesus went to paradise, didn't he see his Father? Kyllä, mutta hän ei ollut ruumiissa mennyt. I want to emphasize that he wasn't in his resurrection body when he ascended from Hades. Sen tähden hän Marialle sanoi näin. That's why he had to say this kind of thing.